Mulle tulee lähes päivittäin viestejä kiusatuilta ja se on saanut mut ajattelemaan myös niin kuin omaa kouluaikaa ja sitä, että kaikilla kouluyhteisössä on se vastuu, että kaikilla olisi hyvä olla. Haluaisin, että kaikki kohtelisi toisia niin kuin haluaa itseään kohdeltavan. Jokaiselle ihmiselle ei voi erikseen mennä sanoa, että hei herää nyt, että lopeta toi. Mun paras kaveri alkoi yhtäkkiä haukkua mua ja sanoi, ettei halua olla mun kaveri. Kun Team Cheek saapui, tajusin, että mä en ole yksin. Tyttö 15 vuotta. Kiusaaminen alkoi 6. luokalla ja se oli enimmäkseen sanallista haukkumista. Luulin yläasteelle siirtyessäni, että selviytyisin kiusaamisesta, mutta 8. luokalla ystäväni alkoivat kiusaamaan minua. Kävin ammattikoulun aikaan keskustelemassa ja itkemässä hyvät ja huonot kokemukset pihalle. Surut ja ilot on kiva jakaa Jareelle, kun hän lukee viestit aina. Kerrankin on joku, johon luottaa, vaikka hieman hassua ajatella niin. Nainen, 21 vuotta. Minua on kiusattu kouluaika 1-9 luokka. Jaren musa on ollut iso osa mun elämää. Siitä on saanut jotenkin voimaa. Se, miten hän aina huomioi faninsa, saa uskomaan, että on olemassa jotain hyvääkin. Nainen 24 vuotta. Mua kiusattiin koko 6. luokka. Joka päivä pelkäsin mennä kouluun. Jaren musiikki piristää ja auttaa aina. Toivon, että kiusaaminen loppuisi kokonaan. Tyttö, 12 vuotta. Mua on kiusattu 2. luokalta asti. Nyt 8. luokalla minua ei onneksi kiusata enää. Mä olin aina ylimääräinen. Mua haukuttiin, mua tönittiin ja hakattiin. Mä olin silloin ihan rikki. Kun perustettiin se Team Cheek-ryhmä Vappiin, sen jälkeen mun olo ei ollut niin paha. Jaren musan avullakin minä olen jaksanut tänne asti. Tyttö, 14 vuotta. Mulla oli itsellä sun koulukiusaamisen silleen kaksijakoiset muistot. Muistan hetkiä, kun mentiin friendien kanssa väliin, kun jengiä kiusattiin. Mutta sitten taas seuraavassa käänteessä me saatettiin olla itse niin kusipäitä. Kiusaaminen kesti koko kouluaikani. Se oli sekä henkistä että fyysistä. Oli helpointa olla näkymätön. Kukaan ei puuttunut kiusaamiseen, vaikka se oli tiedostettua. Jaren musiikki ja kasvutarina sen sisällä antoivat voimaa sekä uskoa paremmasta huomisesta. Jaren ja Team Cheekin kautta olen saanut elämääni uusia ihania tyyppejä. Nainen, 31 vuotta. 1-6. luokalla oli haukkumista ja syrjintää. 7-9 luokkaan oli haukkumista ulkonäöstä ja lyhyydestä. 9 keväällä kuitenkin löysin Jaren musan. Team Cheek auttaa, kun on porukka, johon voi kirjoittaa ajatuksiaan. Nainen 22 vuotta. Mua alettiin kiusaamaan heti 1-2. luokalla. Haukuttiin lyhyeksi ja naureskeltiin. Olin yksin. Sama jatkus aina 5. luokalle asti. Siirryttiin 7. ja se mun paras kaveri hylkäsi mut täysin. Olin koko 7. luokan ajan yksin, kunnes sit 8. ja 9. luokalla sain kavereita. Jaren ansiosta on vielä täällä. Jaren biiseistä mä saan rohkaisua olla oma itteni, muiden sanoista ja katseista välittämättä. Nainen 20 vuotta. Peruskoulun 7.–8. luokalla yritin tulla omien kavereiden seuraan juttelemaan, mutta en ollut niiden mielestä niille sopiva kaveriksi. Menin amikseen, se jatkui siellä. Tuntui, että nekään ei hyväksy millään lailla. Sitten päätin, että enpä välitä tuommoisesta touhusta. Alfa Omega-albumia, kun kuuntelen, niin ei voi parempaa oloa ollakaan. Tyttö, 17 vuotta. Siellä saattoi olla vähän enemmän ehkä sit kiusaajajengiä, niin oltaisiin kyllä voitu laittaa sille hanttiin. Ja välillä tehtiinkin niin.
Mä oon jälkeenpäin miettinyt, että ehkä me vaan ei oltu tarpeeksi fiksuja ja empaattisia noissa tilanteissa, kun jengi kiusasi. Et miten sit onkin silloin niin kuin, no junnujahan siinä ollaan, mutta että olisi voinut auttaa. Ja mäkin kuulin sit meidän koulusta, että yksi niistä kiusatuista oli muutama vuosi sitten ampunut itseltään haulikolla pään pois. Sen jälkeen se, kun mietit, että hetkinen, että mäkin olisin voinut niin kuin olla parempi ihminen, enkä sellainen kusipää kuin aina välillä on. Että tyhmä silleen jossitella jälkeenpäin. Että sen takia mä vaan haluan puhua tätä asiaa, että jengi tajuisi nyt, kun ne on siellä, niin tarttuu noihin juttuihin. Mun oma kiusaamiskokemus sijoittui ykkösluokalle. Mua ruvettiin nimitteleen ja haukkumaan. Jaren musa on se voimavara. Myös mulle tärkeää on, että on saanut olla osa Team Cheek-porukkaa, siihen piiriin ainakin kuulun. Tyttö 13V. Mua ei ole itseä kiusattu koskaan, mutta aina kun on vähänkään huono fiilis, niin kuuntelen Jaren musaa, niin tulee tosi hyvä fiilis. Mun kohdalla ainakin tulee semmoinen tunne, että hei, toi ymmärtää mua. Tyttö 15 vuotta. Laittaa breakoutiin. Ei enää tuosta mitään. Kaikki alkoi, kun olin 4. luokalla. Musta leviteltiin perättömiä puheita, mua syrjittiin. Kuuntelin aina Jaren biisejä, ne antoi mulle lisää voimia. 7. luokalla kaikki taas alkoi. Mun yksi kaverissa suuttui aina, kun en tehnyt niin kuin hän halusi. Ilman Jarea en olisi jaksanut. Myös meidän Team Cheek-ryhmät on ollut tosi tärkeitä. Olen niin kiitollinen koko Team Cheek-porukasta. Tyttö, 14 vuotta. Mua on kiusattu lähes koko elämä. Tai jos ei kiusattu, jätetty ulkopuolelle. 7-luokalla kaikki oli pahimmilla. Mulla oli paha olla koko aika. En jaksanut elää, halusin vaan lopettaa sen pahan olon. Mä jaksoin Jaren musiikin tuoman voiman avulla. Edelleen mulla on paha olla, mutta Jare ja Team Cheekit saa mut jaksaa tämän kaiken. Jare ja koko tää juttu ja ihmiset on mulle kaikki kaikesta. Tyttö 16 vuotta. Pointti on se, että jos kaikki huolehtisi siitä, että kaikilla on hyvä, niin olisi paljon parempi olla täällä. Olisi pitänyt mennä väliin niihin tilanteisiin. Mä oon myös ymmärtänyt sen, että mä voin niinku omilla teoilla tehdä jengille paremman fiiliksen ja tehdä jengille niinku toivoa tai antaa toivoa jollain tasolla sellaisissa vaikeissa hetkissä. Jarelle puhuminen, keikat ja näkemiset on aina piristänyt ja auttanut mua, kun mulla on ollut vaikeeta. Jarelta saa tsemppaavia sanoja niin viesteissä kuin myös livenäkin. Ala-asteella mulla oli semmoista aikaa, että tuntui, ettei ole ketään. Tuntui, että olin ihan yksin, eikä ne edes yrittänyt tutustua muhun. Tyttö 16 vuotta. Olin melkein koko peruskouluajan koulukiusattu ja kiusaaminen loppui kokonaan vasta ammattikouluun siirtyessä. Kiusaaminen oli lähinnä henkistä. Vuonna 2008 mä sit löysin liekeissä -biisin myötä Cheekin biisien kuuntelun sekä keikoilla käymisen, joiden myötä mun itsetunto ja itseluottamus on noussut hurjasti. Ennen kaikkea mä tunnen vihdoin kuuluvani johonkin. Nainen, 21 vuotta. Mua on kiusattu eskarista ammattikouluun asti, mutta onneksi oli Cheekin musa. Se oli ainut mikä auttoi ja millä jaksoin päivästä toiseen. Nainen 20 vuotta. Minua kiusattiin päiväkodista 8-luokkaan asti, koska kävelin eri tavalla kuin muut ja näytin erilaiselta. Kiusaaminen loppui 8-luokalla, kun eräs luokkani tyttö oli kertonut kiusaamisesta luokan valvojallemme. Nainen 26 vuotta. Mä vaan toivoisin, että jengi voisi olla väleissä toistensa kanssa ja tajuaisi kiusaajana sen, että mitä siinä toiselle ihmiselle tekee. Mä haluan haastaa teidät kaikki tekemään hyviä tekoja kouluyhteisössä, jotta kaikilla olisi parempi olla. Tää on viimeinen kiusaus.